Eiku se tossa, ei vittu lassa! Videopukki alkaa pian lukkuja avaamaan! Videopukki videokalenterin kimppuun käy! Tervetuloa 13. jaksoon Videopukin videojoulukalenteria! Ja jatkamme siis tätä Jyrin lähettämän videokalenteriboksin unboxaamista tällä joulun jokaisena adventti-aamuna sitten. Viime jaksossa, oi, oli tämmönen hyvin jouluisa Kommando-elokuva Esseltä-videolta, ja kuten kuvasta näkyy, se on ihan pränikkä Esseltä-video, vuokrakasetti, mutta sehän ei tarkoita hevon persettäkään, nimittäin on uusi luukku ja uudet kujeet, joten katsokaamme sitten, mitä on luukun 13 takana, ja voi, näyttää siltä, että kyseessähän on varmaankin Blu-ray-levy, ainakin sen kokoinen se taitaa olla tässä. Täältähän on tullut tästä Jyrin paketista hyviä Blu-ray-tärppiä, kuten Mortal Engines ja mitä kaikkea, enkelit ja demonit. Ja nyt sitten jälleen kerran uusi Blu-ray-levy, ja Pukkihan ei tiedä tollakaan, mitä helvettiä näissä on. Oi, Creed, elikäs Legacy of Rocky, Michael B. Jordan ja Sylvester Stallone elokuvassa Creed, tosiaan elokuva vuodelta 2015, kun tää oli vai 2016. Itse asiassa olen nähnyt tämän elokuvan kyllä yhden kerran, ja esimerkiksi Rauli ja Jape sitten noista muilta YouTube-kanavilta tuntuu tykkävän tosi paljon tästä Creedistä. Ja yleisesti ottaen tästä tykätään tosi paljon, mutta siis ei saakeli, kyllä tää mut jätti kyllä aika kylmäksi silloin aikanaan, kun katselin tämän Creedin sitten. Ja tästähän on tullut sitten, eikö onko tässä peritin kaksi jatko-osaa tullut jo? Creed 2 ja sitten se, mitä, Draco vastaan Creed tai jotain semmoista. Vai oliko se nyt yksi elokuva? En mä tiedä. Mutta siis niinku, tää on niinku Apollo Creedin poika lähtee tässä elokuvassa sitten niinku isänsä jalanjäljille, ja apunaan Sylvester Stallone ja sitten tämä Rocky Balboa sitten, se treenaa sitä, että siitä tulee sitten maailman mestari. Muistaakseni tässä elokuvassa oli yksi hyvä kohtaus, oli se lopun tietysti nyrkkeilytappelu, mikä oli sangen realistiseen tapaan kuvattu, ja tuntui vähän niin kuin, että se olisi niin kuin semmoinen niin kuin oikea televisiolähetys, ja niin kuin tuntui, että se olisi niin kuin yhdellä otoksella otettu, ja siis se oli ihan tosi nice toteutus, mutta niin kuin muuten en muista tästä kyllä juuri mitään, siis se, että niinku, sen mä muistan, että siinä oli se joku ärsyttävä R&B-muija oli siellä naapurissa asuu, sitten Creedin naapurissa, ja tuli sitten valittaa, ja sitten tuli vähän semmoinen romanssi siinä, mutta joo, se oli just semmoista matskua, mitä niinku, turha jatko-osa mielestäni, mutta ehkä Pukki pistää tämän sitten johonkin Videospace-arvontaan sitten, kun niitähän kyllä tulee tässä sitten pitkään sitten niinku vuoden mittaan varmasti, ensi vuoden mittaan, joten tämä on varmasti hyvä paketti. Mä en niinku näe sitä, että mä alkaisin tätä uudestaan katteleen kyllä. No, ehkä just joku semmonen, jos tekis vaikka joku videon niistä kaikesta kolmesta. Nyt mä en tätä nauhoittaisi ihan suoraan sattuna tiedä, oliko sitä kaksi vai kolme. Mutta niinku, any case, tajuatte pointin kyllä sitten, joku video tällä, mutta muuten mä en näe kyllä juuri mitään syytä sitten sen uudelleen katsomisen, joo. Siinä oli hei luukku 13, tämmönen tällä kertaa, toivottavasti nautitte ja painatte tykkästä, ja jos on uusia katsoja, niin tilakkaa kanava. Kiitoksia, että jaksoit katsoa tämän, kiitoksia kaikille kanavan tilaajille, kaikille kanavan jäsenille, erityisesti Supersäkki jäsenille, mitä nimet lukee tässä, ja kiitoksia tietysti sinne Jyrille kotikatsomaan, joka pisti tämän paketin sitten. Ja huomenna uudet kujeet sitten. Oi, tää jatkuukin. Ai, no niin.